Tervehdys. Ukrainan sota on vanhentunut sen kuuluisan 105 päivän yli, eikä loppua näy. Ja Suomellekin on tässä rytäkässä käynyt selväksi, että kun lähtee karhua pakoon, voi polulla tulla kalkkuna vastaan. Turkkia, kuten tiedämme, ei häiritse maan suomenkielisen nimen merkitys, mutta englanninkielisen nimen merkitys tuntuu häiritsevän. Ja Ruotsi puolestaan suunnittelee Istanbulin nimeämistä jälleen Miklagårdiksi viikinkiaikojen perinteiden mukaisesti. Nimet puhuttavat. Valko-Venäjän oppositio haluaisi, että maasta käytettäisiin nimitystä Belarus. Ja se onkin vähän vaikeampi paikka, koska suomeksi Belarus on Valko-Ruotsi. Kuten muistamme, ruusien maan perustivat ruusit, eli ruotsit, joilla on ihan omakin maa Tukholman ympäristössä Roslagenissa. Et ei ole maan nimi naurun asia edes naurussa. Kuntien tuore palkkaratkaisu näkyy sekoittaneen koko suomalaisen työmarkkinajärjestelmän, näin siitäkin huolimatta, että hoitajien työkiistaan ei edes vielä saatu minkäänlaista ratkaisua, panee kysymään, että eikö tämä siis ollutkaan tarkoitus silloin, kun lähdettiin havittelemaan tätä alakohtaista sopimista, että kaikki alat saavat ikään kuin sopia omien kykyjensä mukaisesti. No, tietysti jos halutaan jokin kuoppakorotus laittaa, niin se edellyttäisi tietenkin, että kaikki hyväksyisivät, että nyt täytetään se kuoppa, koska lapsikin ymmärtää, että eihän siitä mitään tule, jos kuoppakorotuksen lisäksi sinne kuopan reunalle tarvitaan niille toisille oma töyssykorotus. Jonkinmoista sympatiaa sataa niille ammattikorkeakoulujen pääsykokeista pois käännytetyille, joilla on ollut vanhentunut henkilötodistus tai passi. Ehkä jotenkin voi ymmärtää ammattikorkeakoulujen sääntöuskovaisia, mutta toisaalta ammattikorkeakoulut olisivat myös voineet tehdä sellaisen valtakunnallisen linjauksen, joka olisi noudatellut samaa linjaa kuin poliisilla, vaaliviranomaisilla ja yliopistoilla. Nimittäin yliopistojen pääsykokeisiin pääsee vanhentuneellakin passilla, jos sen vanhentumisesta on kulunut korkeintaan 1 vuosi. Ja arvaattekin jo varmaan, millä uutta passia haettaessa siellä ruuhkan keskellä todistetaan henkilöllisyys. No, tietysti sillä vanhalla vanhentuneellakin passilla. Tämä pieneksi vinkiksi ammattikorkeakouluille ensi vuotta ajatellen, jos asiaa ei tänä vuonna enää ehdi korjata. Tämä viikonloppu on politiikassa niin sanottu superviikonloppu, vaikka mitään valtavaa jännitystä ei ehkä Vasemmistoliiton, keskustan ja kokoomuksen puoluekokouksissa ole. Tuskin edes Paavo Väyrysen pyrkimys keskustan puheenjohtajaksi ylittää niin sanottua jännityskynnystä, mutta ainahan voi tietysti arvuutella sitä, että mikä biiseistä on paras. Lähde Lappeen rantaan, humppa siellä soi, tukka pystyssä katuja asteleen. Kalajoen, Kalajoen, vain sua odottaa.